Älkää kadattako sitä. Mä en tiedä mistä tuli, mutta se on saletisti avaruusalus. Vieläkö se näkyy, Santtu? Se on matkalla lihapakkaan ja pankkiin. Palkkiometsästäjän muistio, paikallinen aika 10.21. Palkkiometsästäjä Vilma Varani raportoi, olen laskeutunut maakaupunki Chicagoon. Kohde, lalli leipäjuustona tunnettu plutolainen. Kaupunki on odotettua isompi. Kohteen löytäminen saattaa olla vaikeaa ilman paikallista apua, ja minun pitää varautua myös vihamielisiin alkuasukkaisiin. Paikalla ja liikkumatta! Kuitenkaan en odota mitään suurempia vaikeuksia. Mitä? Wow! Hei, täällähän näyttäisi olevan bileen. Kuoki taas nadisti. Hei! Hei! Koitas käyttäytyä naisen läsnäolles, Veikka. Sehän vaikuttaa vaarattomalta. Sun on kyllä käytöstävät hallussa, veli. Mutta se huomiokivisessä on parantamisen varaa. Rätkä hiiret varsista! Anteeksi! Antamaton hiuspa! Tiisisti Veikat, isketään se äimäsäteellä. Sopii yrittää. Nyt ei passaa kiinnostella pikkuasioista. Toi lady on hampaisiasti aseissa. Miehiä. Isoja, vahvoja ja macho-asenteella, joka rikkoo Richterin asteikon. Voisi olla käyttöä. Etenkin tolla on aika esittää avutonta naista. Kolmosella. 1, 2, 3. Ai voi sentä. Anteeksi. Siis en tiedä, mitä oikein tapahtui. Se vähän laukesi vahingossa. Ei huolta, vahinkoja sattuu. Ja kukaan ei loukkaantunut, Veikan. Hyvä sun on sanoa. No mua ei ainakaan ollut Olli mustoseksi tänään. Noin, sillä lailla rouva. Panapa tähän pois, et tekee hassusti. Lähetä huoneeseen! Tinän sentään taas se laukesi. Enpä taida olla kovin hyvä pyssynainen. Joo, just. Miksi sulla on noin paljon kuumaa rautaa, typykkä? Ei täällä nyt niin kylmä oo. En tiennyt mitä muutakaan tehdä. Siis minua pelotti. Oletteko kuullut puhuttavan Lallin leipäjuustosta? Mitä? Siit Iilimadosta. Ei oo voitu välttää. Me vihataan sitä sen lahosta latvasta turpeeseen ytimeen. Loistavaa. No, siksi mä oon täällä. Mä oon Vilma, Vilman Varani. Joukko leipäjuuston entisiä juoksupoikia palkkas mut eliminoimaan hänet. Mä halusin jonkun pahan tyypin, mut niiden rahat riitti vain muhun. Oi joku, mä oon vihreä. Tää on mun eka jobi. Ja ne kaksi pyssymiestä, ne pelotti mua. Sori vaan, jos musta oli vaivaa teille. Ehkä tää kaikki oli vaan väärinkäsitystä. Ehkä. No tietenkin oli. Ja rouva lähtee meidän mukaan. Mikä ettei. Onhan meillä yhteinen päämäärä. Siinä pahamissa. Leipäjuusto tarvii noin ison suojaa. Noi on plutolaisia M65 termiittigranaatteja. M65? Tiedätkö, aloittelijaksi tiedät aika paljon aseista. Nää on vähän niinku intohimoni kohde. No, vaikka en mä kovin näppärä niitten kanssa oo. Come on, kaveri, panan haisee. Saako kunnia saattaa teitä, rouva? Joo, totta kai. Eka treffit! Ja ei kun hanat auki! Olehan varovainen sinä, petrolipesty paviaani. Älä tuo propaanitankkeja. Meidän on lennätettävä tuo propaani Plutoon. Lennättää! Ah, just niin! Lennätetään vaan! Kato! Yks menee jo! Palaako? Ei, sinä mentalimiinustettu mutantti! Läheltä piti tilanne. Kun saan tämän päätökseen, räjähdystä tullaan luulemaan tapaturmaiseksi.
Ja Pluton ylipäällikkö tulee rakastamaan tuota luonnon kasvua. Aivan kuin hänellä olisi sitä jo tarpeeksi. Oliks pakko oikas kaasulaitoksen kautta? Rantsai hiiret tulee apuun! Varakaa propaanitankkeja, äijät. Yksi osuma noihin purkkeihin, niin esiruppu putoaa ja show on äkkiä ohi. Mahtuuks messiin? Parhaista parasta. Nuo kävelevät kirpputorit lakaisevat minut taas. Tahdon pois täältä. Wow! Taitaa olla mun ohjelmanumero. Joku yrittää muokata mun mieltä. Kautta kaikkien pikkusinttien. Varovasti Vilma, älä satuta ittees. Sen olisi parempi tähdätä kahdesti tai... Täällä puhuu komentajanne. Olemme törmänneet, sanotaanko, vastoinkäymisiin. Uusi ohjeenne on tuhota paikka peittääksemme toimintanne. Sillä aikaa hilaan ahterini pois täältä. Panna haisee, Veika. Uppista! Keikkaa! Aika rajoittaa juhlimista. Isolla kädellä. Yeah. Wow, tai sitten jäävät käyttää liikaa partavaahtoa aamulla. Onko se ohi? Kaukana siitä, kaveri. Jee, yeah. Vielä on yksi kala kyminättä. Joo, täytyy varmistaa, että Vilma on okei. Menos. Pitäkää lippu korkealla. Ehkä meillä sopisi semmonen valtion kiva suojatynä. Kahdet tähtäimessä ja lukittu. Pohjusmatkaan! Pahka. Tuohon limaisen kalaan uppo omaisuus ammuksina. Tuo siivekäs saalistaja näyttää lähestyvän nuikkiin. Tee jotain! Heti paikalla mykistävä massaisuutenne! Tietysti Veikat, toi daami tietää paljon enemmän aseista, kun antaa ymmärtää. Hei, sä vaan hoitaa hommansa! Oh yeah! Kuuluuks sen toimenkuvaan romuttaa puol kaupunkiin? Meidän täytyy saada toi satakielen häkkiin, veljet. No vettä hetki! Jäikö hana auki? Oi mamma, mitä ne tekee sun pojalle? Missä mataa? Isoveli jäi jälkeen. Ei taida olla sydän mukana. Joo hei, kyllä se on Chicagon sydän, joka mua huolettaa. Mene, jos ne pudottaa sen kopterin kaupunkiin, voi tulla pahaa jälkeen. Ilmakikka 5! Selvä se! Tässä sulle leipä. Hyveilee! Se oli vaan pikkuneiti. Mut lentolupana on peruutettu.
Tadaa, taisteleva metso. Kiitti, Vincentti. No eipä kestä. Erinomaista, loistavaa Jyrsiä. Suurkiitokset, että hoitelitte sen häiriköivän hanhen puolestani. Odottamattoman ystävällinen yllätysveto. Näkemiin, prätkähiireet. Kun nuo hiiret ovat höyhentäneet sen sipsuttavan hörhön, voin pontevasti petrata propaanisiirtosuunnitelmaani ja vieläpä aikataulun mukaisesti. Piraatti, yksinkertaisesti kaappaan propaanitankkerit merellä. Mutta sulavin levitteisyytenne, siihenhän tarvittaisiin ainakin taistelulaiva. No sitten, Nuikki, hoida homma. Haise. Nyt kuuntelet, lady. Me tiedetään, että säkin haluat nitistää leipäjuuston. Mut kun sä oot meidän tontilla, niin pelaat meidän säännöillä. Jätät siviilit rauhaa. Pah! Te mokasitte mun jovin, että saa sitä ikinä anteeksi. Ja nyt päästäkää mut! Kuulitte, mitä lady sano? Hellittäkää! Nyt! Ei, isoveli. Sä et tiedä, mistä puhut. Tää baby on vaaraks ympäristölle. Oh, ja sä hengität ja taidan pyörtyä. Mä en usko korviani. Aatella, että mun veljet kohtelee naista näin. Se on vaarallinen. Se jahtaa leipist niin kuin mekin. Nyt päästä irti. Se pysyy siinä, kunnes ollaan päästy yhteisymmärrykseen ja se on sillä siisti. Valitettavaa, että sun kantaa toi turbo. Koska herrasmiehet ei toimi noin. Yes, mä oon vapaa! Ja jäljellä taas! Mutta meidän täytyy todennäköisesti vältää kättä tästä asiasta. Koska vaan, Turbo! Mä hoidan sut vaikka! Nyt! Moto! Moto! Se on okei. Okay. Huilittomin otti aika tällit. Ei jätä tästä yksi. Mut entä leipis? Musta tuntuu, että isojostolla riittää kyllä muuta puuhaa vähäksi aikaa. Yeah! Nuikki, aktivoi skannerit. Haluan tietää, missä se pommipulu on juuri nyt. Kappas vaan. Olenko napannut Lalli leipäjuuston tuon intergalaktisen impon? Nyt ois puolustuksen puheenvuoro ennen kuin mä annan sulle synnin päästön, hä? Kyllä. Kun nyt tulit kysyneeksi, minulla olisi lausunto esitettävänä. Nimittäin, armoa, please. Maksa mitä tahansa. Pah, luuletko pystyväs lahjomaan mut likaisilla rahoillas? Miksipä ei, se on tavallinen plutolainen käytäntö. Oi, teidän homeiden höyrysyytenne! Leisin sen, leisin! Ja yritätkö sä pelastaa pomosi? Pois se minusta! Anteeksi keskeytys. Tulin vain ilmoittamaan, että olen löytänyt helposti vallattavan sotalaivan hänen juustoisuudelleen. Vain sotalaivan? Niin, ei mitään kovin tärkeää, parahin paukutteleva papukaijani. Olin juuri aikeissa ottaa haltuuni sen kanuunat kaapatakseni muutaman hassun kaasutankkerin Plutoon. Sanoitko kanuunat? Kyllä. Isot kanuunat? Isoimmat koko planeetalla. Leipäjuustopojuseni, aloit juuri puhumaan asiaa. No siinä tapauksessa neuvottelut ovat kohdallaan nahkani pelastamiseksi. Kuten ehkäpä myös niiden hiirten karvojen käristämiseksi. Tämä taitaa olla alku kauniille ystävyydelle. Mun kaali. Sä taisit kolauttaa kunnolla. Oi ei, veli. Me ollaan tiimi. Mielipideerot on sallittuja. Paitsi siitä, kuka on kuulein. Tai kovin egoisti. Sankkutypy. Mitä sä tänne löysit? Kuten aina seurasin tuhon jälkiä. Näyttää aika heviltä tänään. Jopa teille jäbät. Kullannuppu. Aika tuhansa jobi, mut se ei ollut me. Vai niin? Kuka sitten? Mun mamma sanoi aina, että herrasmiehet ei puhu pahaa leidistä. Ai leidi vai? Mikä leidi? Toi. Mitäs sä nyt leipiksen pyssyi hoitelee? En tiedä, veli, mut läheisiä tuntuu olevaa. Ja nyt mentiin. Tää se on elämää, kake. Eiks vaan? No
Joo, sitä niin, Reiska. Kun koko konkkaronkka on keikalla, me saadaan vetää lonkkaa rauhassa. Ai hei taas, poja. Mitä me tässä seisoskellaan? Hei, mä tiedän, että me ollaan kovia, mutta taidot ei ihan riitä vetten päällä ajeluun. Jättäkää se mun huoleksi, ukot. Loistavaa työtä, höyhenhöystetty tulivoimani. Tämä koko sota-alus on nyt minun. Ei kokonaan. Meillä on vielä palkkaneuvottelut kesken. Oh, 50 millin megapaukku sirpalehylsyllä. Jo riittää räksytysparahin lokki. Aika mennä töihin. Ei pitä sanoa tätä, mut kyllä lähtee. Kyllä mitä? Missä ton on kuollut? Hoida heidät! Minun on navigoitava tämä sota-alus avomerelle. Selvä pyy. 3 säkkiä häin ruokaa tilattu. Pois tieltä senkin öljynippa. Tämä alus on saatava liikkeelle. Valtion hankintakeskus. Ohoi, kapteeni Kukama! Tultiin heiluttaa häntä! Auu, mamma jamma jenkkaa! Aika kuurata kannet veikkaat! Kapinaukot, me pitää ankroida tää paatti! Joo, ja mun pitää etsiä Vilma! Mitä? Mitä se tuunaa? Tap tykkänään, rotat. En tee tätä mielelläni, hemmot, mut joka palkkimetsästäjällä on hintansa. Ja leipi sehti ensin. Ai! Vilma! Ei! Sä telot mun kamuja! Ota isistii sun mies. Etä sä ikinä vahingettais leidii. Rouva, yksi juttu on kirkastunut mulle. Ja se on... Sä et oo mikään leidi. Toi laivahan menee karille. Se täytyy pysäyttää. Just, mut miten mukaan? Tänne kyytiveikaat! Joo, hiiret jättää uppoavan laivan. Ois sittenkin pitänyt ottaa käteistä. Juhu! Aika vaikuttavaa jopa mun mittapussa. Kiva nähdä, miten laivasto peittää nää kulut. Aika kova olla freelance. Voi sanoa, että talo on lastattu laivalla. Voi please, sanaleikit sikseen. Kuuppa kumisee kummasti on nyt. Nyt ei tarvita kuin muutama hodaria kotikalia lääkkeeks, pojat. Hei, tuolla meidän apteekki onkin. No, mitäs nyt tehdään? Mulla on ehdotus, ukon. Kuten vanha rakas harmaa turkkinen äitini tapas sanoo. Niin? Syö, niin kasvat isoks! Hahahaha!